Tässä videossa näytämme, miten uusit lainasi ja miten perut varauksen verkkokirjastossa. Aloita kirjautumalla sisään. Kun olet kirjautunut sisään, klikkaa sivuston ylälaidassa olevaa Omat sivut -painiketta. Klikkaa Lainani -valikkoa. Valitse uusittavat lainat. Voit uusia joko yksittäisen lainan klikkaamalla Uusinta -painiketta tai uusia tietyt lainat painamalla teoksen vieressä olevaa ruutua. Voit myös valita kaikki lainat klikkaamalla ylhäällä olevaa ruutua. Et voi valita sellaisia lainoja, jotka on uusittu jo 5 kertaa tai joihin on varauksia. Klikkaa Uusi lainat -painiketta. Avaa uudestaan Lainani -valikko, jolloin näet uudet eräpäivät. Varauksiasi voit muokata Varaukseni -valikossa. Klikkaa sinistä Muokkaa -painiketta, jolloin voit esimerkiksi vaihtaa noutopaikkaa. Tallenna muutokset klikkaamalla sinistä Tallenna varaus -painiketta. Jos haluat perua varauksen, klikkaa varauksen vieressä olevaa ruutua. Mene sivun ylälaitaan ja klikkaa Poista -painiketta. Varmista vielä varauksen poisto klikkaamalla OK -painiketta, jolloin varaus peruuntuu. Matkalla olevaa tai saapunutta varausta ei voi perua verkkokirjastossa.